Porvoossa sijaitseva Kilpilahden teollisuusalue on yksi Pohjois-Euroopan suurimpia petrokemian teollisuuden keskittymiä. 13 neliökilometriä kooltaan, eli käytännössä sinne mahtuisi semmoinen noin 1500 jalkapallokenttää ja aluetta kiertää 5000 kilometrin verran tämmöistä teollista vihreää putkea. Tänä päivänä alueella toimii reilu 30 yritystä ja alue työllistää tuhansia ihmisiä. Alueella toimii siis tälläkin hetkellä yhtenäinen tuotantoketju raakaöljystä muoveiksi ja myös uusiutuvien tuotteiden tuotantoprosessit ja muun muassa Suomen tonnimäärältään suurin satama. Toimijat alueella muodostavat Porvooseen vahvan kansainvälisen liiketoiminnan keskittymän. Alueena se toteuttaa parhaillaan mittavaa transformaatiota, mikä toimii merkittävänä Porvoon veturina. Stream-hanke on 17 kuukauden mittainen kehittämisprojekti ja yksi tavoite on ehkä ylitse muiden, eli se on kehittää tätä julkisen ja yksityisen sektorin välistä yhteistyötä, joka on käytännössä vaatimus sille, että Kilpilahden muutos, vihreä siirtymä toteutuu. Osana tätä Stream-hanketta me tehtiin muovin kierron visiokonsepti. Muoviahan on perinteisesti, kun se on tullut tiensä käyttöpäähän, niin sehän on poltettu. Mutta nyt kun Suomi ja koko muukin maailma on vähitellen siirtymässä kiertotalouteen, niin tämä koskee myös muovia. Ja nyt on myöskin löytynyt tähän teknologiset ratkaisut, että miten sitä muovia voidaan nesteyttää ja saada uudelleen takaisin sinne kiertoon. Ja tällä visiotyöllä me haluttiin vähän selvittää, että mitä tämä voisi olla tulevaisuudessa, tämä Porvoon alueen muovin kiertotalous, että mitä se tarkoittaisi tällä meillä ihan paikallisesti. Stream-hankkeessa me pyritään edistämään sellaisia teemoja ja asioita, joita nämä alueella toimivat yritykset ovat itse tunnistaneet kehittämiskohteiksi ja myöskin yhteistyön mahdollisuuksiksi. Ja tällaisia teemoja on muun muassa tämän alueen tunnettuuden lisäämiseen liittyvät toimenpiteet ja sitten osaavan työvoiman ikään kuin varmistaminen nyt ja tulevaisuudessa. Esimerkiksi se, että tehdään oppilaitosten ja osaamisasiantuntijoiden kanssa yhteistyötä ja mietitään, että miten saataisiin kemian ja kiertotalouden alasta houkutteleva vaihtoehto ihan lapsista niihin nuoriin, jotka miettii tulevia opintoja ja työpaikkoja ja kenties sitten aikuiset alan vaihtajat. Stream-hankkeessahan me haluttiin myöskin selvittää, että miten tämmöinen julkisen hallinnon ja yritysten välinen yhteistyö teollisuusalueella, niin miten sitä on muualla toteutettu. Ja löydettiin Tanskasta tämmöinen Kalundborgin teollisuusalue, lähdettiin ihan siellä käymään, tutustuttiin. Sitten me ollaan myöskin Kokkolaa Suomessa benchmarkattu ja myöskin Vaasaa. Kyllä löydettiin joitakin yhteisiä tekijöitä, mikä yhdisti näitä kaikkia kolmea teollisuusaluetta. Tärkeä näistä yhdistävistä tekijöistä oli se, että näillä alueilla oli joku ongelma, mikä piti yhdessä ratkaista. Siitä oikeastaan se yhteistyö on lähtenyt. Stream-hanke päättyy vuoden 2024 lopussa. Tämä työ, niin kuin kehittämistyö yleensähän, on pitkäjänteisyyttä vaativaa. Ja me nähdään, että tätä työtä tulee jatkaa, eli työ jatkuu ja jatkosuunnitelmia on jo tehty. Porvoon ja Kilpilahden toimijoiden yhteistyöllä on jo nyt saavutettu paljon. Haluamme jatkaa osaajien ja osaamisen verkottamista, luomme kulttuuria ja malleja, joilla yhdessä ratkaistaan liiketaloudellisia tavoitteitamme. Olla sellainen yhteisö, johon kansallinen, yksityinen sekä EU-rahoitukset hakeutuvat yhteistyöhön. Kuten huomaatte, olemme Posintrassa erittäin mielenkiintoisen äärellä. Tervetuloa mukaan!